EOJD-messut on ollut aivan erinomainen alusta meille. Me ollaan löydetty paljon uusia ihmisiä, rakennettu hyvää tämmöistä asiantuntijaverkostoa eri maihin Eurooppaan ja on kyllä vastannut meidän tarpeita. Että kokonaisarvio on ihan kiitettävää. Ollaan koettu niin, että ei ole yksin tarvinnut lähteä rakentamaan mitään tämmöistä uutta, vaan ollaan niin kuin hyvällä ohjauksella kautta tuella pystytty sitten tekemään tätä.